Jaa. Jee. Yeah. Jatka vaan. Joo, kuule kuule. Siinä voi sanoa. Kimmo Rossi, Kuopion palloseuran edustusjoukkue on nyt viettämässä täällä Vesileppiksessä omaa virkistäytymispäivää. Mitenkä omaa silmiensä tänään sitten tämä päivä on joukkueella kulunut? Väkisihän tässä hymy tarttuu itsellekin, kun vähän kuin pahainenkin pikkupoikalaama pyörii tuolla kentällä. Tosi hauska. Minkälaista ohjelmaa tänään sitten joukkueella on luvassa? Pallo on heitetty meidän vapaa-ajan ohjaajille kokonaan, että joukkueelle sanottiin tuosta, Arne on mukana, mutta Arne on lomareissulla täällä ja pomot on nyt ihan eri tuota henkilöitä ja kaikkea mä edes tiedäkään, mutta tässä on ollut niitä kaikennäköisiä kisailuita ja illalla on jousipyssysotaa ja seikkailupuistoa, että otetaan päivästä kaikki irti. Miten paljon muuten täällä Leppäviran suunnalla sitten kupsina tätä seurata? Ja kyllähän niitä seurata, että esimerkiksi oliko viime kaudella vai mitähän tässä oli, niin tuota, pienellä huhulla vaan sain bussilastin täyteen, pelin päästiin lähtemään, että kyllä täällä on aktiivista, vaikka nyt ei niin sanottua edustusjoukkuetta paikkakunnalla, mutta junioritoiminta on ihan kohtuullisesti voimissaan. Ja kyllähän se mielenkiinto on samoin silloin mestaruuden jälkeen, kun pyttyä käytettiin tuossa paikallisessa marketissa, niin hyvin oli sana päivässä levinnyt, että kyllä siellä kahvittelijoita riitti. Ylivoimaa. Ville Saksman, tänään pidetään tätä virkistetmyspäivää Vesileppiksessä. Minkälainen päivä tähän mennessä on ollut? No ainakin hauska, että mukavaa pitää joukkueena mukavaa aikaa ja nautitaan kimpassa alosta. Mitenkä kuvailisit joukkueen kapteenina joukkueen yhteishenkeä, joukkueen henkeä nyt tähän päivään mennessä? Tosi hyvä, että minusta koko ajan parempaa ja parempaa suuntaan. Että pitkä oltu jo kimpassa ja se näkyy kyllä sitten kentällä ja se ulkopuolella. Tuossa käytiin juuri erittäin tiivissä jousitaistelu. Mikä oli lopputulos tänään? Jaa, taitti vähän kyseenalaisesti hävitä sitten tuossa loppupeleissä 2-1. Haasteita oli varsinkin hyökätä, että aika lailla takalinjoilla moni pysytteli ja sitten otti vähän ongelmia.